Oppitunti 1. Terveelliset tavat. Olen miettinyt, miten voin säilyttää terveen tasapainon elämässäni. Se on tärkeää. Yksinkertaiset asiat, kuten taukojen pitäminen, voivat tehdä suuren eron. Kyllä. Unohdan usein astua pois työstäni. Lyhyiden taukojen pitäminen virkistää mieltä ja parantaa keskittymiskykyä. Ehdottomasti. Tunnen itseni tuottavammaksi lyhyen kävelyn jälkeen. Liikunta on myös tärkeää. Se lisää energiaa ja mielialaa. Olen samaa mieltä. Yritän sisällyttää hieman liikuntaa päivittäiseen rutiiniini. Hienoa. Millaisesta liikunnasta pidät? Rakastan aamulenkkeilyä. Se kirkastaa päätäni. Lenkkeily on loistava valinta. Pidän joogasta sen rauhoittavien vaikutusten vuoksi. Jooga on ihanaa joustavuudelle ja rentoutumiselle. Se auttaa minua myös rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Rentoutumisesta puheen ollen, riittävä uni on myös ratkaisevan tärkeää. Kyllä. Laadukas uni voi parantaa yleistä terveyttä ja keskittymiskykyä. Olo on aina parempi, kun olen nukkunut hyvin. Uni on kehon tapa latautua. Mitä muita vinkkejä sinulla on terveellisen elämäntavan ylläpitämiseen? Myös riittävä nesteytys on tärkeää. Vesi auttaa pitämään energiatasot korkealla. Hyvä pointti. Joskus unohdan juoda tarpeeksi vettä. Niin käy. Muistutusten asettaminen voi olla hyödyllistä. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Nyt on aika omaksua terveelliset elämäntavat. Oppitunti 2. Unelmakohteet. Oletko koskaan käynyt Ubudissa Balilla? En ole. Olen kuullut, että se on kaunis, etenkin riisipellot. Kyllä, ne ovat upeita. Vehreät terassit ovat henkeä salpaavan kauniita. Rauhallinen tunnelma kuulostaa upealta. Voin melkein kuvitella sen. Se todella tuntuu paratiisilta. Voit kuulla lehtien lempeän kahinan. Kuulostaa niin rauhalliselta. Haluaisin rentoutua siellä. Sinun kannattaa ehdottomasti tutustua siihen. Siellä on myös monia taidegallerioita. Taidegallerioita. Nautin paikallisen taiteen ja kulttuurin tutkimisesta. Ubud tunnetaan Balin kulttuurillisena sydämenä. Tulet rakastamaan sitä. Voin kuvitella vaeltavani markkinoilla ja löytäväni ainutlaatuisia esineitä. Juuri niin. Ja ruoka on myös uskomatonta. Olen kuullut niin paljon balilaisesta keittiöstä. Mikä on suosikkiruokasi? Pidän todella nasi gorengista. Se on maukas paistettu riisiruoka. Kuulostaa herkulliselta. Minun täytyy kokeilla sitä, kun tulen käymään. Äläkä unohda maistaa tuoretta kookosvettä. Se on virkistävää. Lisään sen listaani. Onko vinkkejä vierailulle? Ehdottomasti kannattaa käyttää aikaa temppeleiden vierailuun. Ne ovat kauniita ja rauhallisia. Rakastan historiallisten paikkojen tutkimista. Se rikastuttaa matkakokemusta.
Tulet viettämään unohtumattoman ajan Ubudissa. En malta odottaa. Kiitos upeista suosituksista. Kohti tulevia seikkailuja ja uusien paikkojen löytämistä. Oppitunti 3. Viikonloppuloma. En malta odottaa mökkilomaa. Siitä tulee täydellinen. Ehdottomasti. Pakkaan mukaan myös kirjoja. Hieno idea. On mukava rentoutua ja lukea rauhallisessa ympäristössä. Juuri niin. Mikään ei vedä vertoja hyvälle kirjalle takan ääressä. Onko sinulla mielessäsi jotain tiettyjä kirjoja? Ajattelin ottaa mukaan tuon suosittelemasi romaanin. Se salaperäisestä saaresta kertova. Tulet rakastamaan sitä. Toivottavasti. Pidän tarinoista, joissa on yllätyksiä ja käänteitä. Tuon myös suosikkimatkailulehteni. Se saattaa inspiroida seuraavaa matkaamme. Kuulostaa hauskalta. Voimme suunnitella tulevia seikkailujamme siellä ollessamme. Pitäisikö meidän mielestäsi ottaa mukaan jotain pelejä viihteeksi? Kyllä. Lautapeli olisi täydellinen viihtyisiin iltoihin. Minulla on klassikkokappale, jota voimme soittaa. Se tuo aina naurua. Olen innoissani. Pelit ja kirjat tekevät siitä ihanan ajanvietteen. Äläkä unohda välipaloja. Tarvitsemme niitä paljon. Totta kai. Tuon popcornia ja suklaata. Täydellistä. Pidämme oman pienen elokuvailla mökissä. Tästä on tulossa unohtumaton viikonloppu. Todellakin. Nyt on aika rentoutua ja nauttia seurasta. Oppitunti 4. Händelin perintö. Tiesitkö, että Händel palasi Lontooseen elokuussa 1742? En minä. Mihin hän silloin valmistautui? Hän valmisteli oratoriota kuuluisaan teokseensa Messias. Ah, Messias. Se on yksi hänen juhlituimmista sävellyksistään. Juuri niin. Musiikki on voimakasta ja syvästi liikuttavaa. Ymmärrän, miksi se resonoi niin monien ihmisten kanssa. Mikä inspiroi häntä kirjoittamaan sen? Händel halusi luoda jotain, mikä kohottaisi ihmisten mielialaa. Se on jalo tarkoitus. Kohtasiko hän säveltäessään haasteita? Kyllä. Hänen täytyy selvitä taloudellisista vaikeuksista ja kritiikistä. On vaikuttavaa, miten hän jaksoi noista vaikeuksista huolimatta. Todellakin. Hänen omistautumisensa taidolleen on inspiroivaa. Milloin Messias-näytelmä esitettiin ensi kertaa? Ensimmäinen esitys pidettiin Dublinissa vuonna 1742, ennen kuin se saapui Lontooseen. Mielenkiintoista. Millainen vastaanotto Lontoossa oli? Lontoolainen yleisö oli aluksi epävarma, mutta lopulta siitä tuli valtava menestys. On uskomatonta, miten aika voi muuttaa käsityksiä taiteesta. Ehdottomasti. Händelin teoksia esitetään edelleen maailmanlaajuisesti. Haluaisin kovasti käydä jonain päivänä Messiaan esityksessä.
Sinun pitäisi. Elävän musiikin kokemus on todella taianomainen. Nyt juhlitaan suurten säveltäjien, kuten Händelin, perintöä. Kippis sille. Jatketaan musiikin maailman tutkimista yhdessä. Oppitunti 5. Tehokkaat opiskelutottumukset. Laadin aikataulun suunnitellakseni kunkin aiheen opiskelukertoja. Kuulostaa hyvältä idealta. Miten sinä järjestät aikasi? Varaan kullekin aiheelle omat lohkonsa niiden vaikeusasteen perusteella. Se on fiksua. Sisällytätkö aikatauluusi myös taukoja? Kyllä. Pidän aina lyhyitä taukoja virkistääkseni mieltäni. Kuinka pitkiä taukosi yleensä ovat? Käytän opiskeluun noin 5–10 minuuttia tunnin välein. Tuo kuulostaa järkevältä. Menetän usein keskittymiseni, jos opiskelen liian kauan. Juuri niin. Lyhyet tauot voivat auttaa ylläpitämään keskittymistä. Onko sinulla vinkkejä motivaation ylläpitämiseen opiskelutuokioiden aikana? Pienten tavoitteiden asettaminen voi olla erittäin motivoivaa. Se antaa saavutuksen tunteen. Tuo on hyvä strategia. Minun pitäisi alkaa tehdä niin. Myös opiskelu ystävän kanssa voi tehdä siitä hauskempaa. Olen samaa mieltä. Aiheista keskusteleminen ja toistemme haastattelu auttavat. Lisäksi se voi tehdä opiskelusta vähemmän eristävää. Miten valitset, mitä aineita opiskelet ensin? Aloitan aiheista, jotka koen haastavimmiksi. Näin tartun niihin, kun mieleni on virkeä. Se on järkevää. Aloitan yleensä helpommista aiheista itseluottamuksen rakentamiseksi. Molemmilla menetelmillä on puolensa. Se riippuu henkilökohtaisista mieltymyksistä. Kokeilen lähestymistapaasi seuraavalla lukukeöolani. Tehokasta opiskelua ja läpäisyä tenteissä. Oppitunti 6. Päiväretken suunnittelu. Olen iloinen kuullessani, että busseja kulkee päivällä 15 minuutin välein. Kyllä. Se tarkoittaa, että meillä on runsaasti aikaa tutustua festivaaliin. Juuri niin. Meidän ei tarvitse kiirehtiä ollenkaan. Mitä festivaaleilla eniten odotat näkeväsi? Odotan innolla ruokakojuja. Kuulin, että siellä on mahtavaa katuruokaa. Ruoka on aina kohokohta. Odotan innolla, että pääsen maistamaan paikallisia herkkuja. Ja siellä on myös live-musiikkia. Rakastan uusien bändien löytämistä. Kuulostaa ihastuttavalta. Musiikki lisää aina juhlatunnelmaa. Pitäisikö mielestäsi tehdä lista asioista, joita haluamme tehdä? Tuo on fiksu idea. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Ehkä voimme aloittaa ruuasta ja sitten tutustua käsitöihin. Kyllä. Haluan myös käydä taidenäyttelyissä. Niiden pitäisi olla inspiroivia. Hienoa. Ja meidän pitäisi jättää aikaa spontaaneille seikkailuille. Ehdottomasti. Joskus parhaat hetket tulevat suunnittelematta. Suunnittelemattomuudesta puheen ollen, luuletko, että törmäämme kehenkään tuttuihimme? Se on hyvin mahdollista.
Tämä festivaali houkuttelee paljon ihmisiä. En yllättyisi, jos näkisimme siellä ystäviä. Se olisi hauskaa. Kohti jännittävää päivää. Kippis sille. Nautitaan ajastamme festivaaleilla. Oppitunti 7. Burgessin liuskekiven löytäminen. Tiesitkö, että Burgessin liuskekivi sisältää yhden maailman merkittävimmistä pehmeistä merieläimistä löydöistä? Enpä minäkään. Kuulostaa kiehtovalta. Minkä ikäisiltä nämä fossiilit ovat? Ne ovat peräisin keskikambrikaudelta, joka on elämän historiassa ratkaiseva ajanjakso. Se on uskomatonta. Pehmeäruumiiset eliöt ovat yleensä harvinaisia fossiililoudoissa. Juuri niin. Näiden fossiilien säilyminen tarjoaa ainutlaatuisen kurkistuksen muinaisiin ekosysteemeihin. Millaisia olentoja sieltä on löydetty? Monia omituisia ja ihmeellisiä lajeja, mukaan lukien joitakin, jotka ovat aivan erilaisia kuin mikään, mitä näemme nykyään. Rakastan ajatusta tutkia muinaisia meriä näiden fossiilien avulla. Kyllä. Joillakin niistä oli epätavalliset ruumiinrakenteet, jotka kyseenalaistavat ymmärryksemme evoluutiosta. Paleontologien on varmasti jännittävää tutkia tällaisia ainutlaatuisia yksilöitä. Todellakin. Burgessin liuskekivi on muuttanut käsitystämme varhaisesta elämästä maassa. Mietin, saammeko koskaan tietää lisää noista muinaisista meriympäristöistä. Siinä piilee tieteen kauneus. Opittavaa on aina lisää. Olen nyt inspiroitunut lukemaan lisää paleontologiasta. Sinun pitäisi. Se avaa sinulle kokonaisen löytöjen maailman. Tässä on suunta planeettamme menneisyyden mysteereiden tutkimiseen. Kippis sille. Jatketaan matkaamme näyttelyiden parissa. Oppitunti 8. Humanitaarinen sitoutuminen. Ennen humanitaariseen operaatioon osallistumistamme lupaamme noudattaa käytännesääntöjä. Kyllä. Tuo ohjeisto on välttämätön sen varmistamiseksi, että toimimme eettisesti ja kunnioittavasti. Mikä on mielestäsi tuon koodin tärkein osa? Mielestäni paikallisyhteisön kunnioittamisen periaate on ratkaisevan tärkeä. Ehdottomasti. Heidän kulttuurinsa ja tarpeidensa ymmärtäminen on elintärkeää. Meidän on kuunneltava ja oltava avoimia heidän näkökulmilleen. Juuri niin. Kyse on heidän tukemisestaan, ei omien ajatustensa tyrkyttämisestä. Mielestäni myös rehellisyys on olennaista. Meidän tulisi aina olla rehellisiä toimissamme. Kyllä. Läpinäkyvyys rakentaa luottamusta meidän ja yhteisön välille. Entä tiimityöskentely? Se on myös iso osa missiotamme. Ehdottomasti. Yhdessä työskentely auttaa meitä saavuttamaan tavoitteemme tehokkaasti. Ja se voi tehdä kokemuksesta myös nautinnollisemman. Totta. Yhteiset haasteet usein vahvistavat siteitä. Olen innoissani uusiin ihmisiin tutustumisesta ja heiltä oppimisesta. Minä myös. Tämä tehtävä on loistava tilaisuus kasvuun. Näin teet positiivisen vaikutuksen noudattaen samalla sääntöjämme. Kippis sille. Valmistaudutaan hyvin ja otetaan kaikki irti tästä kokemuksesta.
Oppitunti 9. Psykologian tutkiminen. Kuulin, että harkitset kliiniseen psykologiaan keskittyvää ohjelmaa. Kyllä, se on oikein. Uskon, että se on hyvä valinta uraani koskevien tavoitteideni kannalta. Kuulostaa palkitsevalta alalta. Aiotko erikoistua johonkin tiettyyn alueeseen? Harkitsen erikoistumista lastenpsykologiaan. Se kiehtoo minua. Se on mahtavaa. Lasten kanssa työskentely voi olla todella vaikuttavaa. Olen samaa mieltä. Lasten auttaminen tunteiden käsittelyssä on olennaista. Onko sinulla kokemusta lasten kanssa työskentelystä? Tein vapaaehtoistyötä kesäleirillä viime vuonna. Se oli loistava oppimistilaisuus. Kuulostaa upealta. Mikä siinä oli parasta? Rakastin nähdä, miten lapset ilmaisevat itseään. Heidän luovuutensa on inspiroivaa. Lapsilla on niin ainutlaatuisia näkökulmia maailmaan. Juuri niin. Haluan auttaa heitä tuntemaan itsensä ymmärretyiksi ja tuetuiksi. Oletko miettinyt jotain tiettyjä tekniikoita, joita haluaisit käyttää? Olen kiinnostunut leikkiterapiasta. Se antaa lapsille mahdollisuuden kommunikoida leikin kautta. Tuo on loistava lähestymistapa. Se voi olla erittäin tehokas. Kiitos. Uskon, että se voi luoda heille turvallisen tilan. Mitkä ovat seuraavat askeleesi tämän erikoistumisen tavoittelussa? Aion suorittaa lisäkursseja ja hakea harjoittelupaikkoja tällä alalla. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Olen varma, että pärjäät loistavasti. Tässä on intohimojemme tutkiminen ja muutoksen tekeminen. Kippis sille. Jatkakaamme toistemme tukemista matkoillamme. Oppitunti 10. Charadien ilo. Oletko koskaan pelannut fardeja? Kyllä, rakastan sitä. Pelaatko sitä usein? Yritän. Se on niin hauska tapa viettää aikaa ystävien kanssa. Ehdottomasti. Esität sanan tai lauseen sanomatta, ja muut arvaavat. Juuri niin. Haasteena on välittää sana eleiden avulla. Päädyn aina olemaan liian dramaattinen pelatessani. Se tekee siitä vieläkin viihdyttävämpää. Onko sinulla suosikkisanaa, jota voit näytellä? Tykkään leikkiä eläimiä. Niitä on usein helppo ja hauska matkia. Eläimet ovat ihania. Kerran leikin olevani pingviini, ja kaikki nauroivat. Kuulostaa hulvattomalta. Voin kuvitella vaapumisen. Entä sinä? Mikä oli paras hetkesi Charades-esityksessä? Kerran esitin leijan lennättämistä, ja kaikki arvasivat sen heti. Vaikuttavaa. Ajoitus on kaikki kaikessa näytelmissä. Niin todellakin. Joskus yksinkertaisimmat teot toimivat parhaiten. Totta. Pidätkö enemmän isossa vai pienessä porukassa pelaamisesta? Tykkään molemmista, mutta iso porukka lisää jännitystä. Olen samaa mieltä. Suuremman ryhmän energia on tarttuvaa. Katsotaanpa, kuka arvaa eniten sanoja tänä iltana.
Haaste hyväksytty. Paras näyttelijä voittakoon. Oppitunti 11. Digitaalinen keskustelu. Oletko kuullut tulevasta Digital Trends-paneelikeskustelusta? Kyllä olen. Vaikuttaa tapahtumalta, jota ei kannata jättää väliin. Olen täysin samaa mieltä. Keskusteltavat aiheet ovat erittäin ajankohtaisia tänä päivänä. Mitä erityisiä trendejä ne kattavat? Ne käsittelevät tekoälyä, sosiaalista mediaa ja nousevia teknologioita. Nämä ovat digitaalisen aikamme keskeisiä alueita. Miten niihin osallistumisesta voi hyötyä? Osallistujat saavat näkemyksiä suoraan alan asiantuntijoilta. Kuulostaa valaisevalta. Parhailta oppiminen on aina hyödyllistä. Lisäksi tarjolla on verkostoitumismahdollisuuksia samanhenkisten ihmisten kanssa. Verkostoituminen voi johtaa jännittäviin yhteistyöprojekteihin. Ehdottomasti. Tänään luodut yhteydet voivat johtaa tuleviin projekteihin. Se on kuin kylväisi siemeniä huomisen kasvua varten. Juuri niin. Lisäksi interaktiivinen kysymys- ja vastausosio on mukaansa tempaava. Nautin siitä, kun yleisö voi olla suoraan vuorovaikutuksessa puhujien kanssa. Se tekee keskustelusta henkilökohtaisemman ja dynaamisemman. Mitä odotat eniten? Olen innokas kuulemaan ennusteita teknologian tulevaisuudesta. Ennusteet voivat olla sekä jännittäviä että pelottavia, eikö niin? Todellakin. On kiehtovaa nähdä, kuinka nopeasti asiat kehittyvät. Paneelikeskustelu saattaa tuoda selvyyttä tuleviin haasteisiin. Kyllä, haasteiden ymmärtäminen on olennaista valmistautumisen kannalta. Uskon, että tämä tapahtuma inspiroi monia osallistujia. Inspiraatio on ratkaisevan tärkeää jatkuvasti muuttuvassa digitaalisessa maisemassa. Aiotko tehdä muistiinpanoja keskustelun aikana? Totta kai. Aion tallentaa kaikki arvokkaat tiedot. Se on loistava strategia. Se auttaa tiedon muistamisessa. Lisäksi näiden oivallusten jakaminen jälkeenpäin hyödyttää muita. Ehdottomasti. Jaettu tieto on moninkertaistunutta tietoa. Odotan innolla tätä tapahtumaa. Tästä tulee ikimuistoinen kokemus. Oppitunti 12. Seikkailujen kartoitus. En muista sen viehättävän pikkukaupungin nimeä, josta keskustelimme. Ymmärrän kyllä, miten niin voi käydä. Se on turhauttavaa, eikö olekin? Todellakin. Voin kuitenkin näyttää sijainnin kartalla, jos haluat. Se olisi mahtavaa. Kartat voivat olla todella hyödyllisiä tällaisissa tilanteissa. Tässä se on. Tämä merkitty paikka on se, missä kaupungin pitäisi olla. Näen sen. Se on aivan joen rannalla, eikö niin? Juuri niin. Näkymän sieltä täytyy olla varsin viehättävä. Voin vain kuvitella kauniit maisemat. Oletko käynyt tuossa kaupungissa aiemmin? Kyllä, muistan. Muistan viehättävät pienet kaupat ja ystävälliset paikalliset. Kuulostaa ihastuttavalta.
Mitä muuta muistat siitä? Siellä oli ihana kahvila, josta tarjoiltiin maailman parhaita leivonnaisia. Leivonnaiset kuulostavat houkuttelevilta. Haluaisin kovasti kokeilla niitä. Et tule pettymään. Ne olivat yksinkertaisesti jumalaisia. Nyt olen entistä innokkaampi pääsemään käymään. Mitä muuta lähistöllä on? Siellä on kaunis puisto, jossa ihmiset usein pitävät piknikkejä. Piknikpuistossa kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Niin todellakin. Voimme ottaa lempiherkkumme mukaan. Teen herkullisen voileivän ja hedelmiä. Ja voin tuoda juomia virkistäytyäkseni. Erinomaista. Tästä matkasta on tulossa varsin nautinnollinen. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kaupunkia kanssasi. En minäkään. Se on varmasti ikimuistoinen seikkailu. Viimeistelkäämme suunnitelmamme ja toteutetaan tämä matka. Oppitunti 13. Muutoksen omaksuminen. Uskon, että ensimmäiset 5 vuotta Kanadassa asumisestani olivat haastavimmat. Ymmärrän kyllä. Uuteen maahan muuttaminen voi olla aika hämmentävää, eikö totta? Ehdottomasti. Kaikki tuntui erilaiselta, säästä kulttuuriin. Kyllä, koin samanlaisia tunteita muuttaessani tänne. Mikä oli sinulle vaikeinta? Minulla oli aluksi vaikeuksia kielen kanssa. Kommunikointi oli turhauttavaa. Kielimuurit voivat olla pelottavia. Miten sinä selvisit tästä haasteesta? Kävin kielikursseilla ja harjoittelin ystävien kanssa. Se auttoi valtavasti. Tuo on loistava lähestymistapa. Uppoutuminen voi todellakin tehdä ihmeitä. Niin todellakin. Opin myös paljon katsomalla elokuvia ja lukemalla kirjoja. Tuo on nerokas menetelmä. Viihde voi olla erinomainen opettaja. Kyllä. Kielen lisäksi säähän sopeutuminen oli toinen haaste. Kylmät talvet voivat olla melkoinen järkytys tulokkaille. Todellakin. Muistan ensimmäisen talveni. En ollut varautunut lumeen. Voin samaistua. Luulin jäätyväni heti ulos astuessani. Mutta ajan myötä opin rakastamaan talviurheilua. Hiihdosta tuli uusi intohimoni. Kuulostaa jännittävältä. Nautin luistelusta talvikuukausina. Talvi voi olla hauskaa, kunhan sen omaksuu. Entäpä kulttuurierot? Niiden ymmärtäminen vei aikaa. Paikallisten festivaalien viettäminen oli avartavaa. Kyllä. Mielestäni yhteisötapahtumat ovat loistava tapa luoda yhteyksiä. Ystävyyssuhteiden rakentaminen teki kaiken eron, eikö niin? Ehdottomasti. Ystävät voivat tehdä mistä tahansa paikasta kodin tuntuisen. Nyt taaksepäin katsoessani uskon, että nuo vuodet ovat muokanneet minua positiivisesti. Minäkin tunnen samoin. Haasteet johtavat usein henkilökohtaiseen kasvuun. Kyllä. Parempi elämä tulee usein esteiden voittamisesta. Onnea muutoksen omaksumiseen ja tiemme löytämiseen tässä kauniissa maassa.
Oppitunti 14. Demokratiaan osallistuminen. On tärkeää, että kansalaiset ovat hyvin perillä oikeuksistaan ja velvollisuuksistaan. Olen täysin samaa mieltä. Tieto on terveen demokratian perusta. Mikä on mielestäsi paras tapa pysyä ajan tasalla? Luotettavien uutislähteiden lukeminen on loistava alku, eikö niin? Ehdottomasti. On kuitenkin otettava huomioon myös erilaisia näkökulmia. Kyllä, on tärkeää ymmärtää erilaisia näkökulmia. Myös yhteisökokouksiin osallistuminen voi antaa arvokasta tietoa. Loistava ehdotus. Paikallisiin asioihin osallistuminen on ratkaisevan tärkeää. Ja se antaa yksilöille mahdollisuuden ilmaista mielipiteitään tehokkaasti. Juuri niin. Aktiivinen osallistuminen voi johtaa merkitykselliseen muutokseen. Äänestämisestä puheen ollen, oletko rekisteröitynyt äänestäjäksi? Kyllä. Äänestäminen on perustavanlaatuinen tapa ilmaista mielipiteitään. Niin todellakin. Jokainen ääni vaikuttaa kokonaiskuvaan. Lisäksi se on tilaisuus tukea ehdokkaita, jotka ovat arvomaailmamme mukaisia. Todellakin. Mitkä asiat ovat sinulle tärkeimpiä näissä vaaleissa? Olen erityisen huolissani koulutus- ja terveyspolitiikasta. Nuo ovat kriittisiä alueita, jotka vaikuttavat kaikkiin. Kyllä, ja tietoon perustuva äänestäminen voi auttaa muokkaamaan näitä käytäntöjä. Entäpä väittelyihin osallistuminen? Ne voivat olla varsin valaisevia, vai mitä? Ehdottomasti. Väittelyt paljastavat ehdokkaiden kantoja ja ajatteluprosesseja. Lisäksi he usein korostavat lähestymistapojensa eroja. Juuri niin. Se on loistava tapa arvioida, kuka todella edustaa etujamme. Uskon, että tällaiset keskustelut auttavat meitä tekemään tietoon perustuvia valintoja. Kyllä, ja se edistää yhteiskunnallisen vastuun kulttuuria. Kannustetaan myös ystäviämme osallistumaan. Se on loistava idea. Mitä enemmän ääniä, sitä parempi demokratia. Yhdessä voimme luoda yhteisön, joka arvostaa osallistumista. Ja se johtaa lopulta vahvempaan ja elinvoimaisempaan demokratiaan. Olen innoissani siitä vaikutuksesta, jonka voimme saada aikaan. Oppitunti 15. Uusia onnellisuuden tapoja. Täytyy sanoa, että olen viime aikoina alkanut käydä puistossa kävelyllä. Kuulostaa ihanalta. Millainen kokemus sinulla on ollut? Se on virkistävää. Raikas ilma ja luonto todellakin kohottavat mielialaani. Voin kuvitella. Ulkona olemisessa on jotain rauhoittavaa. Niin, ja olen myös alkanut lukea ennen nukkumaanmenoa. Lukeminen on ihana tapa rentoutua. Mitä sinä olet lukenut? Olen nauttinut dekkarin lukemisesta. Jännitys pitää minut otteessaan. Mysteerit ovat jännittäviä. Onko sinun vaikea laskea kirjaa käsistäsi? Päinvastoin. Minulta katoaa usein ajantaju lukiessani. Se on hyvän kirjan merkki. Miltä sinusta tuntuu näiden uusien tapojen jälkeen?
Olen rentoutuneempi ja valmiimpi nukkumaan. Se on ollut hyödyllistä. Minun pitäisi kokeilla tuota. Huomaan usein selailevani puhelintani öisin. Se voi häiritä untasi, tiedäthän. Lukeminen on paljon terveellisempää. Olet oikeassa. Siirryn lukemaan sen sijaan. Et tule katumaan sitä. Hyvässä tarinassa on jotain taianomaista. Olen samaa mieltä. Oletko löytänyt puistosta suosikkipaikkojasi? Kyllä, siellä on hiljainen nurkkaus, josta on kaunis näköala järvelle. Kuulostaa lumoavalta. Haluaisin kovasti nähdä tuon paikan. Voin näyttää sinulle ensi kerralla. Se on täydellinen pohdintaan. Arvostaisin sitä. Luonnolla on tapana inspiroida meitä. Todellakin. On hämmästyttävää, miten yksinkertaiset tavat voivat muuttaa elämämme. Odotan innolla, että pääsen sisällyttämään nämä tavat rutiiniini. Yhdessä voimme kannustaa toisiamme pysymään raiteilla. Oppitunti 16. Toivon voima. Uskon, että yksi elämämme kulmakivistä on toivo. Ehdottomasti. Toivo voi olla opastava valo pimeinä aikoina. Kyllä. Vaikka meillä olisi pieninkin toivonkipinä, sillä voi olla merkitystä. Se on niin totta. Toivo antaa meille voimaa jaksaa. Se on kuin pieni siemen, josta voi kasvaa jotain kaunista. Olen täysin samaa mieltä. Mitä esimerkkejä toivosta on elämässäsi? Muistan ajan, jolloin työpaikallani kohtasin haastavan tilanteen. Mitä tapahtui? Tunsin itseni ylikuormitetuksi, mutta toivo piti minut keskittyneenä ratkaisujen löytämiseen. Se on inspiroivaa. Toivo voi muuttaa ajattelutapaamme. Juuri niin. Se kannustaa meitä jatkamaan eteenpäin. Oletko sinäkin kokenut toivoa vaikeina aikoina? Todellakin. Vaikeina henkilökohtaisina hetkinä toivo on ollut ankkurini. Se on voimallista. Kuinka sinä vaalit toivoa elämässäsi? Keskityn positiivisiin affirmaatioihin ja ympäröin itseni tukevilla ihmisillä. Tuo on loistava lähestymistapa. Positiivinen energia voi olla tarttuvaa. Kyllä. Minäkin löydän inspiraatiota tarinoista, jotka kertovat sinnikkyydestä. Tarinat muiden vastoinkäymisten voittamisesta voivat sytyttää oman toivomme. Ne muistuttavat meitä siitä, ettemme ole yksin kamppailuissamme. Ja tuo toivo voi johtaa poikkeuksellisiin tuloksiin. Juuri niin. Se ruokkii unelmiamme ja pyrkimyksiämme. Mitä unelmia sinulla on, jotka antavat sinulle toivoa? Haluan matkustaa maailmalla ja kokea uusia kulttuureja. Kuulostaa ihanalta. Matkustaminen voi avata mielemme ja sydämemme. Entä sinä? Mitkä unelmat herättävät toivoasi? Haaveilen oman yrityksen perustamisesta ja muutoksen tekemisestä. Se on jalo unelma. Intohimosi varmasti loistaa läpi. Kiitos. Toivo-oppaanani uskon, että voin saavuttaa sen.
Yhdessä tavoitelkaamme toivoa ja unelmiamme.